Joo, moi vaan. Mulla on tämmönen, taitaisi olla jo 20 vuotta vanha Nishiki polkupyörä, jonka mä kaivoin tuolta kellarista ja siinä oli mennyt kumit ihan paskaksi. Ne oli ihan niinku drönkaat mennyt ojalle ja mä sitten viime viikolla kävin piirtämässä hakemaan uuden etu- ja takadrönkaa ja sisäkumit ja vannenauhat ja vaihoin. Tässä oli paljon semmonen voimakkaampi kuviointi tässä, semmonen maastopyörätyyppinen ja mä vaihoin sen sitten tämmöseen, missä on niinku tää sileä kulutuspinta, jos sillä kaupungissa menis mukavammin. Ja nyt on sillain, että innostunut nyt sitten ajeleen tuossa vähän joka paikkaa ja pitäisi saada sitten Crystal Pepsille tohon paikka. Ja mä ajattelin sitten piipahtaa nyt sitten polkupyörällä siellä piiltemassa. Katsotaan jaksaako ukko polkea sinne asti. Ei pysty silleen niilotyyliin kuvaamaan matkalla, mutta kun ei ole mitään action-kämiä, että se olisi hyvä, jos tohon saisi jotenkin kännykän tai jonkun kameran kiinni, mutta eipä taida saada. Sitten Piltemani, kun ne vannonauhat hommasin, niin täytyy käydä sitten palauttamassa, kun ne ei tässä paketissa sano missään, että näitä on kaksi kappaletta tässä paketissa. Mä ostin näitä kahdet sitten. Toinen jäi nyt sitten yli. Niin samalla voi sitten senkin palauttaa. Ja toi on aika lämmin ilma, että voi tulla vähän kuuma polkiessa. Huilitauko ja Navin tsekkaus ja tuumaustauko. Voi olla, että kesä ja vähäiset vaatteet teki tepposen. Oli mukava peesata ja taisin kääntyä vähän liian aikaisin. Tie jäi tuonne toiselle puolelle ja sinne pitäisi päästä. En osaa ajaa Piltemaan muuta kautta. Mutta jatketaan matkaa. Joo, löysinpäs. Eli puolivälissä matkaa. Koiviston kylän eka, ei kun siis Prisma. Tää oli ennen eka. Tampereella oli kaksi ekamarkettia Lielahdessa ja täällä Koiviston kylässä. Täytyy käydä katsoa sieltä, mitä noita juomapullotelineitä siellä on. Tällainen olisi täällä Prismas. Se maksaa 4,95. Se on Piltemassa puolet halvemmin. Sitten on tämmönen muovinen, mutta tääkin maksaa melkein vitosen. Lukkoja tossa olisi. Ne on asiallisempia kuin Piltemallukot. Sitten juomapullo oli tän näköinen, mutta se se aukee ehkä liian helposti tosta noin. En tiedä, se ehkä sovi. Jes, vihdoin Piltema. Ikäkin tuolla on, mutta sinne mä kyllä vapaaehtoisesti astu. Se oli ihan Koiviston kylä ja Piltemon väli oli ihan mukava polkea. Siinä oli mukavat tiet ylämäkeen ja alamäkeen sopivasti. Ja niitä maisemiakin oli. Tuossa noita alumiinisia pullotelineitä olisi, ne on 2,20. Sitten ne metalliset olisi alle kaksi eukkaa. Pulloja olisi isompaa ja pienempää kahdella eukalla. Mutta täältä selviää edullisimmin. Ja tosiaan täältä tuli noin renkaat hommattua. Toi tiskiharjoja halvalla, eli 60 senttiä kappale. Tuli tuhottua tuossa noin pyörän putsatessa yksi, niin nyt on uusia. Ja kyllä se siltä näyttäisi, että tämä teline tuohon sopii. Se voisi pistää nyt jo kiinni, mulla on tuossa meisseli mukana, niin katsotaan saadaanko Crystal Pepsi mukaan. Joo, Crystal Pepsi, niin se ei oikein se vähän heiluu, se ei pysy siinä. Mutta Piltemän oma pullo, niin se on kuin valettu. Se ottaa tuolta takaakin hyvin kiinni. Se ei ole nyt pesty se pullo, niin sinne ei viitti laittaa. Juodaan Pepsit tuosta noin.
vajalla vitosella olisi saanut alumiinipolkimia sieltä. Ne on vähän tuollaiset paskana, mutta kyllä noin nyt vielä menee. Täytyy sitten katsoa, jos innostuu enemmän polkemaan, niin uudet polkimet myös. Puoliväli taas, evästä onko hatan päällä. Tulin aika kivasti koiviston kylän mäkeen alas siinä, ja, tai olisiko ollut 30 ja polin lisävauhtia. Ja joku hullu on suunnitellut siihen semmoisen S-mutkan siihen mäen loppuun, niin tuli vedettyä pöpölökön kautta maisemia. Mutta siitä selvittiin hengissä. Aikamoinen lonka käy. Tuolla näkyy pyynikki. Näsinneula. Ilveshotelli. Mut joo, hatan päälle kannattaa tulla tällä lämpimänä päivänä. On niinku hyvät kulkuilmaastot. Jees, kotosalla ollaan. Pihassa ja no siihen semmonen 2,5 tuntia ainakin nyt kuuluu siihen reissuun. Säästi vähän kuule pussilipun hinnan ja nyt on tämmönen hieno juomateline. Toi satula on vähän ajalla ja sit se on vähän paskana. Kyllä siinä vähän niinku takapuoli puuttuu, että sieltä olisi kyllä saanut edullisesti niitä keelipäällisiä ja sitten kyllä ihan niitä keeliä sisältäviä satuloitakin. Täytyy miettiä, jos semmosen hankkis. Niitä oli siellä Prismassakin. Ja sitten noi kahvat. Nää pidemmän päälle ottaa kyllä käteen, että niitäkin on semmosia geelikahvoja. Että sitä innostus vaikka matkaa polkemaan, no ei tää kyllä oikein siihen soveltua unamankeli, mutta ehkä. Nyt ei muuta kuin meni muuten pilveenkin saakelin lokki siellä. Mutta joo, ei tässä tän kummempia. Pistäkää hei kommenttia, jos tällaisia niinku matkavlogauksia saa tulla jatkossakin, niin kyllä mä sitten kuvailen. Sitten mä voin ehkä hommata semmosen halvan action cam. Tuossa just eilen katoin semmoista arvostelua YouTubessa, niin se oli ihan vähän päälle 100 sen makso. Ja ihan 1080p 60 framea sekunnissa. Todella hyvä kuva oli. Tämmönen Kiinan ihme, värinäyttäjä kaikki. Niin semmonen GoPro-klooni, johon sopii GoPron. Ilmeisesti sopii GoPron lisäosat. Et semmoista. Näihin tunnelmiin. Moi!